Lunta on kuulkaas tullut, ihmiset hyvät. Lunta on tullut ja kyllä. Mikä siinä on, että se aina, miksi nämä autot suunnitellaan silleen, että se tippuu aina tonne niin kuin penkille? Että jos tosta vähän sen jotain tipahtaa, niin se on niin kuin penkille. Aina, järjestelmällisesti. Sitten käyntiin tää kikotin tosta noin. Sehän lähti hyvin käyntiin. Nyt alkoi. Tää on ihan suojalunta. Nyt sais tehtyä taas. Lumiukkosen. Tuolta noin pois, ettei sitä. Tippuis tonne ja sit mennään tohon, tehdään tollanen noin, nyt näkyy hyvin. Sitten täältä sivusta. Noin. Mä oon suuripiirteinen ihminen, ei näitä kevät sitten sulattaa. Noin, se on hyvä nyt. Nyt voikin sitten lähteä. Se on muuten tullut tällainen talvi tänne, niin kuin tammikuussa kuuluukin. Ja aikamoista meininkiä meinaa täällä, että ensin sataa vettä ja sitten tulee lunta ja vähän niinku ensin tuli herpaa ja sitten tuli turpaa. No toi nyt oli vanha juttu jo. Eihän tollaista oikeesti. Kyllä se näköjään vielä vähän naurattaa. En tiedä mikä siinä on. Kyllä vanhan liiton jutut vaan on hyviä juttuja. Nyt lähdetään ottaa verikokkeet kuulkaas. Verikokeeseen menossa, että miten tää elämä tässä maistuu. Ja kyllä me nyt vielä ensi vuosikymmenellä porskutetaan, mutta porskutetaanko siitä eteenpäin sitä seuraavalle, niin se on sitten toinen juttu. Mä nimittäin näin sellaisen unen, että mä olin 87-vuotias, kun mä potkasin tyhjään. Ja mä synnyin uudestaan ja musta tuli sitten semmonen henkilö, mikä pistää Suomen asiat kuntoon. Että en tiedä sitten mitä piti paikkansa. Pitikö jotain paikkansa, en tiedä. Mennäänpäs taas, kuulkaas tässä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa mennään tässä näin. Pysähytäis tähän.
sitä luikkahasti liikkumaan. Joo, ton Lahden Sossun sähköinen asiointipiste on sitten tossa, siis toi postilaatikko. Se on heidän mielestään sähköistä asiointia liitetiedostojen osalta. Sanomattakin selvää, että tästä on jo laitettu menemään lappu, että josko noin jotenkin saatais toimimaan. Josko ne jotenkin saatais toimimaan, kun se noina maahanmuuttajillakin toimii silleen, että ne pääsee taksilla paikan päälle ja sun muuta. Et ei kyllä tohon pisteeseen, mutta niillä on ihan oma piste, että siellä on kahvitarjoilut ja kaikki tällaiset. No en tiedä onko kahvitarjoilu, mutta ainakin palvelu on vähän erilaista. Palvelu on vähän erilaista. Ja sitten hyvä huomio muuten on se, että kun täällä käydään, akuutis näkyy vähän maahanmuuttajiin, mutta ei paljon. Niin eihän täällähän ei näy niinku ollenkaan sitä porukkaa. Niitä roudataan täältä Liepeiltä, niin roudataan sitten tonne. Niitä roudataan sitten tonne mukavasti niin taksilla tonne Mehiläiseen ja sun muihin juttuihin, että kyllä tänne Suomeen kelpaa oikeesti tulla muista maista. Täällä toimii. Tää on ystävällinen maa. Tänne voi tosiaan tulla. Täällä hoituu ihan niinku kaikki. Mennään laittaa tää kikotin kiinni ja lähetään tota Fimlapin palveluita katsastelemaan, että miltä se näyttää. Tuolla on varmaan studio, kun on monitoreja noin paljon, eikö oo? Se oli nopeeta toimintaa. Tuli tällainen purkki mukaan. Nää on hyviä purkkeja, mitä täällä on, että no niin. Välillä täytyy näitäkin purkkeja katsella. Sit lähettiin kuulkaas haamukahville. Pakko saada kahvia naamio. Tollasella iglulla, iglu. Kattokaa miten hyvin on pyyhitty valot, mut kyllä siellä ihan hyvin näkyy, ettei oo mitään syytä huoleen. Parkit voi olla vähän huonommin näkyy. Mikä ihmeen liikenne on? Täällä nyt oikein on justiinsa tälle lempu 8.18. Niin ne kunnon duunarit on jo mennyt töihin. Vai onko ne menossa vasta jonnekin 9? Mikä ihme ruuhka-aika täällä just nyt on? Kattokaa itse oikeasti miten paljon täällä Nastolan raitilla menee. Eiks nyt on keskiviikkoa? Mun mielestä nyt on keskiviikkoa, mutta pitää ihan varmentaa. Joo, keskiviikko, 18. päivä. Ensimmäistä. Pitää ajaa täällä, kun tot suola. En viittis tos suolassa oikein ajalla. Tää on kyllä vähän vaarallista ajella tässä sohjon päällä. Tää voi vaikka lähteä koko aika vilkkuu toi luistonjaston valo. Mutta ajelkaa te muut siellä sitten suolan seassa. Mä ajelen sitten tässä vähän vähemmän suolatulla tiellä. Se ruiskii kuitenkin tuolta vähän liiraa. Siellä voi olla urja tai jotain siellä alla. Niin lopputulos on se ja menee polttoainetta enemmän. Mutta kumpi on vaitallisempaa, se suola vai suolavaihtota, kyllä sen sitten aina katsastuksessa huomaa, kun on ollut tällaisia haitallisia suola-aineita täällä tiellä. Eikä mä tiedä se pelkästään se auto, vaan ne pohjavedet. Onhan niitä mittailla. Mitä hyötyä sit on mittailla? Mä en ymmärrä sitäkään juttua, että mittaillaan ja tarkkaillaan tilannetta, mutta tiedetään, että tää on ihan sama kuin ilmastonmuutos. Sitä paitsi ei se ilmastonmuutos oikeesti niin yksityisautoilusta johdu. Tossa just tosiaan niin noista öljykaivoista, niin niistä tulee metaania ihan sikana ja
se on paljon pahempi päästölähde kuin joku yksityisautoilu. Ja tää ongelman ydin on kai sieltä 20-luvulta saakka jo ollut, että en mä tiedä, onko toi teollistuminen sitten ja polttomoottori ollut sitten kovin tässä suhteessa hyvä juttu. Tai on se hyvä juttu, kun olisi tehty silleen se asia, että olisi niistä muista päästönlähteistä huolehdittu, niin ei tässä olisi mitään hätää. Minkälainen taso se sitten on, mistä ei ole haittaa? Ja toinen kysymysmerkki on muuten sitten sellainen, että mikä on sitä normaalia ilmaston muuttumista? Sitäkään ei oikein tiedetä. Että jos meillä on Pohjoisnavalta löytynyt kasvillisuutta, tai tuossa digiroudan alta on löytynyt kasvillisuutta ja kuolleita isoja liskojuttuja ja kaikkia tällaisia matelioita, niin sehän tarkoittaa suomen kielellä sitä, että siellä on joskus ollut tällaiset niin kuin otolliset olosuhteet, arktiset olosuhteet, ja siellä on ollut lämmintä. Ja mikä tämä juttu sitten oikein kokonaisuudessaan on, niin sitähän ei tiedetä. Mutta tuleepa taas mieleen se Raamatun vedenpaisumus. Eli maapallo olisi ollut vesimassojen peittämänä joskus aikojen alussa. Ja vedenpaisumus sitten tiputti ne vedet sieltä alas. Onko tässä luonnon oma tapa sitten pyrkiä palauttamaan maapalloa siihen tilaan, missä se on joskus ollut. Nää on näitä juttuja, että mitähän mahtaa. Olisi kiva tietää joku tiedemies tai joku oikeasti viisas henkilö. Mitä tapahtuu, jos maapallon keskilämpötila nousee ihan älyttömän korkealle ja suuri osa vesistä haihtuu? Niin onko teoreettisestikaan mahdollista, että ne vedet jäis tonne ylös pyörimään höyrynä, että ne ei tuliskaan alas sateena tai minään muuna ilmiönä? En voi sille mitään, että mä olen tällainen pohtija luonne. Mä pohdiskelen kaikennäköisiä erilaisia asioita ja että voiko tollanen teoria edes niinku pitää paikkansa? Että jos suuri osa ne vesistä, mä en tiedä kuinka paljon se sitten pitäisi olla, mutta suuri osa kumminkin haihtuis. Siis ensinhän tietysti tulee, että vedenpinta nousee ja tulee kaikennäköisiä luonnonkatastrofeja sun muita, mutta jos tilanne menee sellaiseksi, että täällä keskilämpötila nousee älyttömän korkeaksi, niin onko se mahdollista, että ne vedet sitten alkaisi haihtumaan ja tänne tulisi semmoiset olosuhteet, että maapalloa ympäröisi vesipatsas. Siis vettähän tuo ilmakehä on nytkin täys. Mutta että siellä olisi niin kuin ihan enemmän, että se olisi oikein sellaista kunnon sumua. Onko se mahdollista mitenkään, että näin voisi tapahtua? Ja mitä silloin tapahtuu maapallon tällaiselle ympäristölle? Mikä se silloin on se tilanne? Pistää vaan miettimään tällaisia kaikennäköisiä skenaarioita. En tiedä, kun ei osaa sitä englantia, niin olisi kiva lukea noita tiedejuttuja. Siellä on varmasti nettiturvoksissa tosi erilaisia tutkielmia ja mietielmiä, että miten se homma oikeasti niinku, miten on mahdollista, että voisi tapahtua. Siinä tulee muuten juna, menee aika lujaakin jakaudellisesti. Joo, se meni siinä.
siinä meni juna. Sitten siellä on joku, jotta VR palvelisi huomenakin, niin siellä on ukkokopis. Tuossa on muuten semmonen koppi, minkä sähköjä suojellaan. Tulee muuten yllättäen tuosta samasta muuntajasta. Samasta muuntajasta kuin tuota, mistä mulle tulee. Jees, katsotaan, kohta alkaa mennä lääkkeitä pilalle, että mitä se Kela dikkaa siitä, että tällaista tää on, säästetään 100 kuussa siitä, että tehdään useiden tonnien vahinko. Tää on järkevää, muuten tosi järkevää valtiotalouden hoitoa. No mulle passaa, mä en oo päättävässä asemassa oleva ihminen, mä en voi tulla se vaikuttaa. Mä oon vaan täällä Suomella duunissa kansalaisena, että mä en voi sille sitten valitettavasti yhtään mitään. Mä lähtisin tässäkin hommassa vähän niin kuin tekemään muutoksia tuohon suomalaiseen käytäntöön. Ja sen takia mä olen eduskuntaan pyrkimässä, että olisi niin kuin järkeä näissä hommissa. Eihän näissä ole mitään järkeä näissä hommissa, että täällä ajetaan tilanteet sellaiselle tasolle, että tulee älyttömästi kuluja. Ja sitten toinen, ettei anneta edes mahdollisuutta päästä tuosta tilanteesta eroon. Semmosta se vaan, kuulkaa, taas on täällä Suomi-nimisessä pönttölandiassa. Koitetaan muuttaa tätä maata. Äänestäkää. Ohojaa. Ohojaa. Jaa. Laitetaan vielä sitten. Laitetaan nyt sitten vielä. Siinä on kaksi ripattua nauhaa ja yksi ripattu nauha on vielä täällä ja se on tossa. Siinäkään ei lue mitään. Laitetaan vaan RIP 18. 1, 2, 3. Interactive kirjoitetaan vaan siihen. Näitä voidaan sitten katsella vähän tarkemmin. Se on nyt siinä taas sekin. No number. 18.01.23. Interaktiivi YMS:ssä. Noin. Sitten tässä on vielä nauhoja, missä ei lue mitään. Mikähän tää Sonin nauha mahtaa olla? Täältä voi tulla nimittäin hyökätä silmille vormulaa. Se olisi ihan kiva. Mua ärsytti nää, kun nää teki niin välillä niin ihan Ideal for re-recording, eli tää pitäisi olla niinku paremman luokan nauha niinkö. Tää on ärsyttävää, tehtiin. Näin. Näitä jäykkiä kuoria. Tää oli ihan, sehän pitäisi siis tulla tälleen, kattokaa. Tääkin aika pitkä. Tälleen, kun otetaan vaan se siitä. Tosin mä en oo tätä varmaan 20 vuoteen oikeesti ihmiset tuottanut. Mä oon nyt kiinnostunut tietää, mitä tässä Sonissa on. Mitä? Joskus mä vaan revin nää. Ja joskus mä muuten soitin jollekin maahantuojalle ja sanon, että on liian tiukat kuoret, ei tule. Noniin. Nyt se lähti. Onks tää ees oikee nauha? Tässä ei lue minkä merkkinen tää. Katotaas sitten, minkälaista kuvaa sieltä tulee. Katotaan ylipäätään, mitä. Täällähän on herra Karpo ja
Kuplavolkkari esitetty syksyllä 85. Mikäs tää juttu nyt olika? Oliks tää se koneenvaihto? Sieltä lähti kuplasta lähti moottori. Noi, sit se laitettiin takaisin sinne. Auto alas, starttaus. 28.58 sekuntia edellinen ennätys. Tää oli 27 sekuntia. 27.29 sekuntia. Mä vittin näyttää tätä teille, kun Pallosalama Oy haluaa nää kaikki kopiot pois. Mutta täällä on tänne ajettiin kuplavolkkari. Sen saa varmaan ilman tekijänoikeuksia kertoa, miten tässä tapahtui. Kuplavolkkari ajettiin, sitten siitä otettiin semmoinen tai sellainen juttu, minkä päälle niinku nosturi, siis niinku ajettiin auto siihen sellaiselle korokkeelle ja sitten jätkät otti koneen irti, nosti sen alas ja heitti sen takas kiinni ja ruuvas kiinni ja sit lähti jatkaa matkaa. En tiedä, kyllä tää oli kans huima suoritus. Mut mä jatkan tän nauhaprokkiksen kanssa. Tällä hetkellä nauhoja on jäljellä enää tuon verran tuossa. Nämä nauhat ja noi on jo menossa keskusvarastolle. Noi nauhat. Ja mitä tuossa on noit muutama. Siinä on enää nauhoja, mitkä on siirtämättä. Aika hyvin. Hyvin pyyhkii siis tällä rintamalla nyt sitten, tällä nauharintamalla. Täällä on Koneelle on siirretty tällä hetkellä Montas me ollaan siirretty? Tosta. Meillä on koneella tällä hetkellä 1136 plus nää. Eli paljon se tekee. 1139 kasettia on oikeasti koneella. Tästä on hei hyvä ponnistaa eteenpäin. Siitä lähti taas. Ja nyt otetaan tosta keskusvarastolle, viedään tällaisia. Nää on oikeesti hyviä nauhoja. Viedään pois nää, niin siinä on taas yksi tekeytymässä. Joo, sinne laitetaan menemään varastolle. Kohta viedään taas keskusvarastolle uutta tavaraa.